Toivotan tervetulleeksi tänne paikan päälle Oulun kaupunginhallituksen puolesta Lauri Nikulan, ja hän lausuu avaussanat tälle kaksipäiväiselle turnaukselle, joka tänään on aloitettu täällä Yli-Iin ja Iin ulkojäillä ja huomenna jatketaan Muhoksella. Arvoisa turnausyleisö, on kunnia tehtävä pitää avauspuhe tässä Suomen suurimmassa kaukalopallopuulaakissa. Ihan parasta keliä ei säiden herra tälle päivälle antanut, mutta ilmeisesti pelit on voitu kuitenkin hyvin pelata. Lumilinko näytti muuttuneen vesilingoksi. Toimi siinäkin. Minun nimi on Lauri Nikula, Oulun kaupunginhallituksen jäsen ja myös Pohjois-Pohjanmaan maakuntahallituksen puheenjohtaja. Jossain vaiheessa pelasin itsekin aktiivisesti kaukalopalloa vuoroilla ja erilaisissa turnauksissa. Täälläkin Yli-Iissä olen pelannut useina vuosia. Tapahtuma on alkanut 2013 6 joukkueen kyläturnauksena, vuosien saatossa saatu sitten kasvamaan lähikunnista ja laajemmin Oulun alueelta. Tänä vuonna pelataan 18 joukkueen voimin Yli-Iissä, Iissä ja Muhoksella. Kaksipäiväinen turnaus. Yli-Iin kaukalopallopuulaakin historia on pitkä. Kerrotun mukaan jo 70-luvulta saakka on pelattu kylien välisiä puulaakeja ja ajoittain aika tosissaankin. Jälkipelit ovat kuulemma jatkuneet huomattavankin pitkään. Kaukalopallo kaiken kaikkiaan on hieno laji. Itse olen tosiaankin pelannut sitä pikkupojasta asti Hirvaskosken Pudasjärven kylällä, ja tuollapa pelataan ensi viikonloppuna myös tällainen yhden päivän kyläturnaus, jossa saan pelata omien poikieni kanssa. Kaukalopallo on monenikäisille soveltuva. Tässäkin turnauksessa on kerrottu, että nuorin pelaaja on 14-vuotias ja ikänestori 52-vuotias. Elikkä kaukalopallo sopii todellakin moneen ikäisille. Suuri kiitos Oulun kaupungin puolesta tapahtumaa järjestäneille. Tällaiset tapahtumat ovat valtavan arvokkaita alueelle ja koko kaupungille ja maakunnalle. Tässähän on ylikunnallisuus, niin myös maakunta on erittäin hyvin edustettu. Tällaisen suuren tapahtuman järjestäminen ei ole pieni ponnistus ja vaatii paljon yhteistyötä yli kuntarajojenkin. Se vaatii myös paljon aikaa ja säätöä. Huomionarvoista on kahviotoiminnan mahdollistaminen alueen koululaisten reissukassan hyväksi. Myös lapset on tapahtumassa huomioitu upeasti. Oli helppo houkutella oma 6-vuotias mukaan tälle reissulle, kun pystyi mainitsemaan, että pääsisi ehkä poron kyytiin. Annetaan yhteiset isot aplodit tapahtuman järjestelyistä mukana olleille. Oulun kaupunki tukee tapahtumaa tarjoamalla fasiliteetit korvauksetta järjestäjien ja pelaajien käyttöön. Siitä on tärkeää pitää huolta jatkossa. Tämän parempaa käyttöä yhteisin verovaroin rakennetuille liikuntapaikoille ei ole. Näillä sanoilla toivotan oikein antoisaa kaukalopallopuulaakia niin täällä Yli-Iissä kuin Iissä ja Muhoksella. Pelatkaa täysiä, mutta reilusti ja vastustajaa kunnioittaen. Kiitos. Ja on toivonut, että olisi saanut yhden maalin tähän mennessä. Olisi saatu hieno peli, mutta oli näissä olosuhteissa kyllä hienoa peliä, että olisi voinut olla, että omilaista kyllä ei kannata rapakkoon peliä. ei näyttänyt siltä, että olisi silmät kiinni laittanut, kun kyllä nämä katsoit ainakin siinä ensimmäisen, et lähtenyt enää syöttöä. Aapo pelasi niin syvältä, että oli pakko laittaa sen. No joo, siinä pääsi vähän niinku nostaa meidänkin tyhjiin, kun Aapo oli jo vieti sen verran kahville muiden toimesta sinne. Pääsi nostaa siihen tyhjiin. Onneksi meni. Se oli kyllä aika tolpan juuri. Just meni maaliin. Hienoa. Onneksi olkoon voitosta ja onnittelut. 3 häkkiä tämmöisessä vesisatteessa, niin ei se kaikilta onnistu. No ei joo, no onnistuu. Tää on vähän suuri peliä tämmösen Rafakassa kun pyöritään, että tämähän puolta olisi ollut todella kovia, että olisi ollut puhas jää, mutta tämä Rapakat vähän meitä auttoi tänne. Joo, olen samaa mieltä. Kyllä Räihänpojat oli, tämä pallovarmat miehet niin näki, että tuli monta kertaa yllätyksenä se, että pallo jäi parkkiin. Mutta Pellulla oli reaktiokyky vielä oli. Nää kerkesit ottaa aina pallon mukaan uudelleen ja
Hienoja maali. No ei, mä tiedä. Nää aina sattuu vaan poppiin mukaan, kun tarpeeksi pyöri sinne. Kyllä se aina jollakin lailla tulee mukaan se. Hyvä, kiitos. No niin, Vellu saa parhaan puolustajan palkinnon, kunhan hakemaan. Tehot 5+2. Tehot 5+2. Jäätävää. Paremmin jokerit tällainen. Ois vaatinut vielä yhden maalin tuohon. Kilpa kakkosen paras maalivahti. Kilpa kakkosen paras maalivahti. Jöysseltä Jukka Juntti. Jöyssien Jukka Juntti. Hyvä, monta hyvää torjuntaa oli äskeisessäkin pelissä. Kierkisan poilla saunasta. Jöyssien potille on kierikisä kulma sauna, mutta kultamitalien jako, niin käydään heittämässä ne kaulaan roikkumaan. Tää kultamital tulee jakamaan. Vilma Räihä tulee jakamaan kultajoukkueelle. Kultajuna. Joo, kyllähän me ootellaan, että kultasyöksy tulee tähän kenttään ja pitäähän se tullakin, kun on ainahan se on ruukattu. Perinteitä ei vaada. Ja kierikisä oikein laulaa sankarit matkalla saunasta. Niin. Kierikisä on se. Eikö tuolla Siellä on hienot. Ai se on auki vielä. Joo, se on sankarit. Seola pitää laulaa sankarit kuulemma mennessä, mutta kierikisä on sitten sauna ja liekko jo lämpimänä. Kyllä se pitää varmaan sähkölämpö päälle heti kun pääsee paikalle. Sähkölämpöinen. Joo, ojattiin, että ne on käynyt kerran ennenkin siellä. Eiköhän annetakaan. Ai että nyt on iso. Kyllä Aapo on niinkö hommannut kunnon palkinnot tänne. Jäätävä pytty, niin ei muuta kuin Jöyssien kapteeni. Ja Klaus Vänttylä hakkee palkinnon. Pannaanpa kättä yhteen vielä Jöysseille kertaalle. Tuleeko nyt se kultasyöksy, mistä Aapo tässä jo vähän mainitsin?